No niin, terve taas kaikille. Eipä hei. Ollaan Oulun Äimärautiolla, Raidin Oulun motormiitissä. Kyllä. Ja yllättäen ruoka liittyy tähänkin aiheeseen, vaikka täällä näkyy vaan auto. Ja moottorin pärisevät vehkeet. Joo. Kyllä. Tehdään taas niitä stuffed cheeseburgereita ja meillä on tulossa vieraaksi pari heppua. Mitkä niiden nimet oli? Mikä ne oli? Ne oli niitä näyttelijöitä. Niin oli. Niillä on tube-kanava itselläkin. Niin onkin. On niillä joo. Joo. Se on tuo Kim Sainio ja Harri Moisio. Niillä on aina fiilikset sille nollissa. Niin me tehdään niille burgeria. Jannella on valitettavasti tärkeä meno. Niin me koitetaan Tonin kanssa selviytyä tuosta. Katsellaan näitä autoja kuitenkin. Niin. Me koitetaan Tonin kanssa touhuta burgereita ja toivottavasti Jannekin kerkeää sitten tulla syömään. Toivon mukaan. Niin. Jos ei kerkeä, niin syömme. Me syömme sitten Jannen burgerista. Eikö se ole hyvä ilman mua? Laitetaan kuvaa sulle sitä burgerista. Arvoisin varmasti. Niin. Ei mitään, me laitetaan puuhaamaan. Kohta palaat. Jatka. Vähän liikin, että tää on burgerit hiviä, niin tulee semmoista... Eikö ne vaan ammattikokitkin liekittää? Joo, liekityksiä. Liekityshän on puoli ruokaa. No niin, täällä kokkaillaan taas kuuluisa stuffed cheeseburgeria ja syömään tulossa semmosia herroja kuin Kim Sainio ja Harri Moisio ja Häkkisen Aki. Vähän jännittää, että mikä ne tuumaa burgereista. Onkohan ne burgerien ihmisiä? Vai onko ne kasvissyöjä? Kyllä mä luulen, että heilläkin vartalon muoto on vähän semmonen, että ruoka maistuu. Tai sitten se on tosissaan salilla reenattu se. Joo, heilläkin. Niin, niin kuin meilläkin. Kyllä, ja kasvit jos syö, niin sitten syö niitäkin vaan niin paljon, että niin. Kertyy tuohon keskivartaloon. Kyllä. Olen tässä valmistellut ja pekonia taitellut tuohon valmiiksi leivinpaperin päälle. Joo, meillä on tämmönen ruokarekka. Tämä on rakennettu tänään noin varttitunnissa. Aikataulu oli vähän semmoinen. Joo, tää tuli aika äkkiä tämä homma. Ei hirveän pitkästi ehditty suunnitella. Parhaat ideathan ne tulee aina silleen vähän yhteen. Kyllä. Onneksi ei ollut hirveänä olutta otettu, niin pystyi ajamaan autolla. No sekin, ettei tarvinnut tulla taksilla ja taksiin perustaa tätä. Tämä? Joo. Euron juusto. Ja mähän rakastan burgereita. Ja mä en oo ikinä pitänyt burgeria näin pitkään kädessä, että mä en oo jo haukannut. Saanko nyt jo haukata? Joo. Vetoja vaan, ennen kuin se on ihan kyllä. Sitten syötyä siinä semmonen täysin puolueeton arvioita on sille 5-5 pistettä. Juu, vähintään. Eli 6-5. Tai yli 5, joo. 5-5 on mini. Semmoinen vinkki, että se ei nauti burgerista, joka on siistin näköinen syönnin jälkeen. Se on totta. Sullakin, että jos ei ole vaihtopaitaa mukana, niin onko sä huomioon internetillä opetettu? Sullakin on tässä tämä lihas. Joo. Pikku etukeno, niin ei ole tää. Katsotaan, tippuko jo. Onpa mehukas. Joo, se ei pitäisi periaatteessa olla kuinka kuivassa. Tässä on niin kuin loistava esimerkki siitä, kun on tämmöinen juomisen pakko tulee aina jossain kohtaa.
jotenkin mä tämmösen niinku köyhän miehen burgerin kuluttaja vaikka tekstarina kommenttina, että poskistaa pitää syljen erittyä ja okay. Siihen on montakin juttua, mitkä sen aiheuttaa. Tää tuottaa koko ajan ruokaa hajottavaa sylkeä suuhun, mikä ei voi olla huono asia. Tää oli tämmönen niinku biologinen vastaus vaihtoehto, vasta kohta tulee vasta toi tunnepuoli mukaan. Sanoitko sä, että juusto on paljon? No ei se nyt paljon ole, mutta sille... Tosi sopivasti. Tuossa ehkä. Aki, kuulu tässä. Aika lastustella auto. Mä koko ajan odotan vähän, että milloin tulee kuumuus tuonne kielen päähän tai poskiin, että onko jotain tulisi todella miellyttävä tämä pieni lämpö. Siellä on tuota... Ja siellä on niitä maltikurkkusiivuja, niin ihan itse tänään korkattu purkki habanero-purkkuja oikein. Okei. Oliko tämä minun? No näköjään, kun mä sulle annan. No niin. Saa suuri. Kyllä. Näitähän me syötiin pari viikkoa sitten ja silloin oli hito hyvää. Tämä on todella hyvä makuinen. Nyt tämmöisessä yleisötapahtumassa katsotaan. Vähän huono niitä arvioimaan, mutta tämä herrasmies tässä vieressä kertoo ensimmäisen kerran, kun söi tuommoista paras burgeri, mitä on koskaan syönyt, niin mä olen ihan täysin monissa. Hän on siis ikinä pystynyt olla sanomatta jotain. Ja sitten seuraava auto on CGG 271 BMW-merkkinen auto. Mä en pysty tätä top kolmosta mitenkään auto. Sanoa, että mikä on paras. Se johtuu ihan siitä, että millainen nälkämielinteko, missä kohtaa päivää, mikä fiilis. Tällaiset kolme autoa pitäisi välittömästi käydä siirtää pois. Huonokin fiilis voi parantaa burgerin. Kiitos. No se on muuten epäilyttävää. Tiedätkö mikä? No. Kokki itse ei syö sitä. Siis järkä jo liikostut itse ansaa. Mä ajattelin vähän tutkaa, että miten... Missä on lähi-BC? Epäilät on, että alkaa turvottaa vähän. Mutta on etusijalla ja sitten vähän sikin laskee ja hikin kuivaa, niin sitten itselle ja mulle henkilökunnalle. Tonikin sai periaatteessa vähän liian aikaisesti tuon avustavuus. Näin. No niin. Me tässä jo syötiin. Aha. Niin. Ei se taida vielä vaihtoa. Se oli ihan tota kiva kyyti. Mä tuossa kun tämän mainit tämän alueen, että hirveän hyvin tunne, mutta kyllä muutaman kilometrin lenkkiä heitettiin tuossa. Täällä olisi... Jaha. Selvä. Kyllähän tätä mainit... Oh, kylläpä se nyt on iso. Tutun näköisiä nämä pari kavereita. Teillä on joku YouTube-kanava varmaan. No niin, ne väittää, joo. Joo, tupetä. Tupetähtiä, joo. Jotakin radiojuttuja teillä on sivuhomma. No siis nimenomaan joo, ennen kaikkea me ollaan tupetähtiä. Joo. Tää radiohomma on semmoista ei vedyä. Niin. Joo. Mutta se on arkisin aamulla kokeilee, että... Miten Aki, onko automäärä minkälainen tällä hetkellä? 700-800 välissä, jos saa mennä. Ja päivä on vielä nuori. Näinkin voi sanoa. 1000 menee rikki. Se on vähän jännä paikka. Paljonko tuota, viimeisin ennätys? Paljonko niitä oli viimeisin? 8,5. Joo. Ehkä päästään samoille uudelleen. Mä miten Rokin porukka? Oottakaa autoihmisiä vai muuten vaan? Hän on ennen kaikkea auto ihminen. Mut mä en taju niistä mitään. Mä tajun, mistä mä tykkään, ja sit mä en yritä selittää sitä mitenkään, koska eikö kukaan niin muu ei tunnu tykkään. Joo. Ei niin, harrastuneisuutta. Tarja aina on matra. No kyllä mä joo, enemmän joo, kyllä mä kaksipyöräisestä on vähän innostunut kyllä. Joo. Niin mäkin innostuin silloin, kun mä pääsin eroon siitä viimeisestä. Joo, ja tosiaan kiva tulla aina Ouluun. Meillä on, just tuossa vähän aikaisemmin tuo ihmiselle sanoin, että meillä on kummallinen side Ouluun. Mä tavallaan oon riidassa jatkuvasti kaikkien oululaisten kanssa, mut hymyilen. Se on huomattu. Joo, mut silti musta on ihan, tää on niinku paras paikka tulla, kun lähdetään tuolta omilta kotihuudeilta pois. Tänne on aina, niinku aina semmonen, mukava, joo, ja semmonen fiilis, että tää myös niinku, ei ihan hirveesti hampaita kiristetä, kun tullaan paikalle. Hyvä meininki.
Joo, on ja tämä tapahtuma varsinkin teki. Joo. On niin hyvä meininki, että kyllä Aki on tehnyt hienon työt. Mutta se vaan tämmöisissä tapahtumissa on itsekin kiva kokeilla, kun nämä tälleen itsestään vaan valmistuu. Kun ei oikein mitään tarvitse tehdä kuin avata portti. Se on se. Tämä on aina ihme, mitä ne sanoo, että näitä on vaikea järjestää. Muutenkin voisi alkaa harrastaa tapahtumajärjestämistä. Tekee aluekarta ja aikaisee portit. Sitten vaan chillailee. Laittaa Facebookiin tapahtumaan. Niin, sitten vaan chillailee. Ja ulkona se on turvallisinta, kun sinne jengi mahtuu. Kyllä. Sattuisin tuossa yksi päivä. Yle Areenassa on näitä vanhoja satuhäät jaksoja. Siinä oli yksi semmoinen mainio kaveri, semmoinen Esa. Itse asiassa aika läheltä täältä Yli Kiimingistä oli. Niin hän siinä, morsian oli aivan loppu, kun hän meni seolle kahville, kun ei hän keksinyt mitään tekemistä. Hän oli helvetin vuoden lista, mitä piti tehdä, mutta hänen mielestäsi niitä tartte, niin hän meni seolle kahville. Kyllä mä sanoin, että mä tykkään Esalta. Voisi ottaa se meidän siihen tapahtumafirmaan. Ja sitten kun hänellä oli semmoinen kaveri vielä tuolta, hän oli ollut Lapissa tämmöisenä niinku oppaan ja vähän ohjelmapalveluakin tehnyt ja siinä oli sitten hänen joku kollega, oli hänen bestman ja he oli molemmat siellä Seol kahville ja molemmat niin oli sitä mieltä, että kun he on niin kokeneet tapahtumajärjestäjiä, niin ei tuossa oikeastaan tarvitse mitään tehdä, kun kaikki on, joo. Mitään ei ollut tehty. Aivan. Täällä alkaa olla pakki sen verran täällä. Miten Harrille maistuu? Sulla jo vähän joutuu olemaan tuossa lämpimänä pidossa. Erittäin hyvä. Niin kuin totesin, aivan älyttömän mehukas. Joo. Tällainen niinku burgeri, missä on pihvillä vähän sitä paksuutta, niin siellä säilyy ne mehukipparit. Joo. Ja se on stuffed pihvi, että sillä on juuston tuolla pihvin välissä niin kuin niin plus päällä. Sitten toi kurkun laitto tuonne väliin oli mun mielestä niin kuin täydellistä. Joo. Tässä ensimmäistä tapanarokkuutta pitää oikein maustamaan. Neljällä ekalla haukulla mä en niitä löytänyt, mutta sitten... Mä en uskaltanut laittaa liikaa, että ei ettei säikä. Ois kyllä nyrkillisen voinut laittaa. Mä oon muutenkin vähän tämmönen niinku etikkakurkkumies. Joo. Sen sukuset ei voi pilata mitään. Joo, yllättävän maistuvia tuli. Kiitos paljon. Kiitos. Ei mitään, ilo oli kyllä minun puolellani, että mä niinku puoliksi pakotin, että Aki päästi mut tänne tekemään burgereita. Joo, tää ideahan meillä vähän lähti eilen illalla. Eilen illalla tota. Liian tiukalla aikataululla just tälle seuraajalle. Ai joo, eilen. Mä ajattelin, no tälle seuraajalle, niin ei tuu liian tiukalla aikataululla. Aamulla rakensin vartissa tommosen ruokarekaan ja Joo, mutta näin. Tämä tapahtuma järjestämistä. Eihän se kattekaan, että menevät. Oletteko ehtinyt Oulussa yhtään viettää vapaa-aikaa, vai meneekö ihan tässä työn merkeissä? Kyllä tämä vähän niin kuin näissä merkeissä nyt menee. Että Kimi tuli kyllä eilen. Hän lähti vähän, että mä tulin vasta aamulla lentokoneella. Niin sulle ei tarvitse olla aurinkolasia, kun ei veristä silmät eilisen jälkeen. Niin, se on totta. Mä taas matkustan ruoan perässä ympäri Suomea, niin mä oon odottanut taas pitkän aikaa, että pääsee tuonne De Gamlas Hem-hotelliin syömään pippuripihvi. Joka on kyllä niinku... Päästelin kaksi. No, ei nyt puhuta määristä. Ei, mutta tämä oli niinku se kummallekin jalalla. Niin, totta. Ja tänään mulla on aikeissa mennä lehtogrillille. Ihan vaan siitä syystä, että se on siellä. Sitten... Kelpaa. Joo, siellä. Ja sitten on ehkä otettava vielä pikkuinen järjestyspuri. Jokohan lehtogrille on kanssa se uuden puolen? Kuulema vielä vanha on kasassa. Kimille myöskin sulla näyttää olevat jotenkin ei ole niin muodikkaat nuo aurinkolasit. Joo, niin pistetään vähän siellä tässä. Oulussa on ruukana käytetty tämmösiä chiliheiden aurinkolasit. Ui. Ui. Kiitos, vähän alkoi jännittää. Ai että tuli komea. Tuliko päästä isomman näköinen? Ei tule. On tyylikkäät. On. Lähtisitkö kanssani? Kiitos todella paljon. Olkaa hyvä. Olkaa hyvät. Mahtavaa tämmöinen kuin viimeisen päälle suunniteltu saapuminen alueelle ja hyvissä ajoin. Kyllä. Vähän onnistui hieno. Kiitos, se oli ihan mielettömän hyvä. Nyt lähdetään ruoan. Joo, siihen voi jättää. Kasvokuva. Ruoan aikana ei saa juoda mitään, vasta ruoan jälkeen. Sekä on sääntö. Siis jos ruoka on hyvää. Niin, mikä on paras ruokajuoma? Oluesta tykkään nykyään kovasti ja mä oon myös sillä lailla, koulukunti on varmaan vaikka kuinka paljon, mutta niin kuin alkoholittomat oluet, ne on tehnyt jonkun älyttömän nätin ryntäyksen Suomeen.
Ei oikeesti ole enää. Se on vähän sama kuin pornoelokuva radiosta. No se on vähän sama. Itse asiassa ne on hyviä pornoelokuvia. Mikään ei ollut nyt pitää editoida vähän. No kyllä mä taas olen sitten vähän semmonen enemmän prosenttimies, että... Niin sulla on se tekila. Niin. Ruokajuoma. Purkirina. Aperitiivinä. Kyllä tota... Olutta. Kyllä mulla sitten on vähän semmonen, hiukan mulla sitten semmonen lapsenmaku, jos tässä äsken kehuttiin kuinka aikuisia ollaan, niin burgerin kanssa saattaa mennä tuollainenkin juoma. Aika hyvinkin. Ihan sama tuli mieleen, nyt kun huitasin tänne niin kyllä, ja ennen kaikkea kokiset, tai pepsi. Nimenomaan kokis tai pepsi, kun joo, ei jaffa, joo, ei. Se sopii vaan vatsataan. Oksennustauti, joo kyllä, silloin ja jos haluu kossus, niin kuin pilata, niin. Sit jaffaa joo. Siihen. Joo, se on muuten semmoinen yhdistelmä, että sitten ei jaffaa kyllä pysty 3 vuoteen näin juomaan. Oikeesti se... Sama kuin vesijohto. Niin on, tulee vähän syvänkeltainen pissa, jos niinku vettä ei pysty juomaan. No, mä kerran kotona, kun ei ollut mitään muuta. No niin, oli kossu, tää voi olla niin, siitä iso paljon. Oli keksin, tosta varmaan tuli ihan hyvä, kun mulla oli koskenkorvaista, oli tätä... Funlight-tiivistelijä. Joo. Se ei ollut muuten hyvä. Toi haiskahtaa opiskeluajaa. No siis ne on käytännön maa. Mä olin 44 varmaan. Enkä mä mitään valmistunut olemaan. Tavallaan opiskelijat. Niin toi. Kyllä. Hei, kiitoksia paljon, että päästiin vierailemaan tällä kanavalla. Kukaan ei suostu ikinä meidän kanavalle vieraaksi, mutta mahtava oli kokeilla tämmöistä vierailua. Juu, ehdottomasti. Kiitoksia siitä, että saatiin tulla. Pistäkää täynnä. Tämä kanava tilaukseen. Hyvä. Chili BBQ Pros. Chili BBQ Pros. Se tilaukseen. Mitä? Mulla oli joku tosi näppärä vielä. Tää loppui ihan yhdessä vielä. Yhdessä mä pajatson nyt vai? No voi olla, että tolla sä et vielä. Meni eturessuun. Okei. Okay. Ja se oli tyyjä. Ehkä on syytä lopettaa tähän. Kiitos Oulu. Kiitos Suomi. Ennen kaikkea kiitos minä. Kiitos. Yes. Morjes. Hyvä. Ensi kertaa.